Hyvät katsojat, tervetuloa jälleen kanavalle. Täällä ollaan Ringside Golfin kolmosväylällä. Eagle Hunt on homman nimi. Pikkusen reilu, mitä tää oli? 222 lippu tänään. Tänään tästä keltaiselta tiiltä. Valvio, missä olet? Sinua ei näy missään. Valvio on karannut nimittäin Espanjaan. Tässä terveiset Juhalta sieltä auringon alta. Mut joo, me lähdetään nyt lämimään tästä. Koitetaan lyödä pari palloa ja koska Juha ei ole täällä, niin annetaan myös kuvaajamme Jussin täräyttää yksi lyönti. Eli Mappe, haluatko näyttää mallia? Mä voin. Mä lähes puunilla liikkeelle. Tää on just vähän niinku mailojen välissä. Joo. Vastatuuli. Se... Joo, mä joudun lyömään tosi hyvä spuuni, että mä pääsen tonne, mutta drive taas sitten joutuisi vähän himmailemaan, niin katsotaan nyt miten tässä käy, että spuunilla lähdetään liikenteeseen. No niin, eli itsellähän taas kerran, kun on tämmönen vastatuuli, niin ei ole todellakaan mailojen välissä. Saa lyödä ihan täyden drive ja saa nähdä meneekö silloinkaan lähellekään, mutta katsotaas miten Mappe täräyttää ensimmäisen lyön. Karkaa vasuriin. No ei oo paha, kyllä tosta voi Eagle vielä tsipata sisään. No niin, mäpä täräytän vuorostani, otan Mappe sinä tämä mikki. Fade ehkä sopisi tähän paremmin, se on Juhan, niin kuin Juhon luontainen lyönti. On hyvä korkea, mutta ihan linjassa, aivan suoraa lippua kohti, mutta se ei taida jaksa, kato. Joo, se oli hyvä. Joo, muutama kita metriä lyhyeksi, kun lähti vähän kynttilänä, mutta Mappe, toinen yritys. Nyt on parempi. Nyt on todella hyvän näköinen. Mutta vähän karkaa vasemmalle sekin. On greenillä alas. On se. On se. Kyllä. Hienoa Mappe. Kyllä me noista toinen laitetaan. Sun ei tarvi Juho yrittää tykittää. Se on ihan sun niinku normi drive, niin se pitäisi olla kohdalla. Mä lyön kolman. Se on Juho semmonen homma, että vastatuuleen kannattaa vetää matala. Nyt on komea. Mene. Onko bunkka? Samanlainen paska. Siitä me jatketaan. No niin, kuvaajamme Jussi pääsee suorittamaan. No niin. Tässä kiireessä sieltä meidän takaa jo puskee jengi niskaa, mutta nyt Jussi. No niin, eli meikäläisellä käytännössä identtiset nämä mun kaksi. Molemmat tullut tossa noin alas, pysähtynyt siihen. Toinen tässä. Eli mä jäin tässä 220 metrisellä lyönnillä niin semmosen 30 metriä lyhyeksi, että ihan hyvän mittaisia driveja nykyään. Lyö vaan, Jussi pääsee ensin lyömään. Joo, tää on tämmöstä nykyisin. Eli Jussi, Eagle Chippi. Vähän tökkö. Spinnit ja kaikki. Ai. Vastatuuli, se ottaa hyvin vastaan, niin en muuta kuin täysin normi nosto siihen vaan. Kato. Mene! Aika hyvä! Loistavaa! Hyvä lyönti on sekin. Se jää vähän lyhyt. No mut hei, todella kovi. Todella kovi. No niin, lähdetäänpä katsoa, onko meidän ammattilaisesta tekemään Eagleä. Laitetaan kamera tähän. Mappe siis tuolla kumun takana chippaamassa. Noin 20 metriä. Hyvä, mutta menee alta ohi. Ai, vähän pitkäksi. Vielä on yksi yritys siinä. Jäi pienestä. Oli. Ei Eagleä, mutta kyllä me
kyllä me putotaan nää pöröt tästä siellä. Mun on kaksi ihan hyvää pöröpaikkaa. Mä oon pelaa yksi. Mä voin laittaa tästä ensin. Pistähän siitä. Tälleen puolihuolimattomasti hanska käessä. Ai ai ai, kun oli kova. Leppä paari siihen. Väkkänä sen sieltä vielä. Ja vedetään sitten tän lirutuksen. Aika aggressiivinen oli. Otas liukkaat, hei! Hyvät katsojat! Täytyy antaa Ringside Golfille aika iso propsit. Meillä on 26. päivä lokakuuta, kun tätä kuvataan, ja greenit on niinku... Joo, nää on todella hyvässä kuvassa. Aivan mintissä. No, tässä se taas se ero nähtiin. Kuvaaja Jussi ja birdie putti, mutta toi on aika kaukaa, että se voi vaan kupota. Kotikentän vauhti. No, oli idea. Kimi paari siitä Jussille. Näin. Huomaatko, kun yritän peittää tätä mikkiä tällä mun putterilla. Meillä on siis tämmönen haastattelumikki tänään, ei ole nappimikkejä, koska yritettiin säästää ajassa, ei oikeastaan mitään järkeä siinä, mutta joo, no niin, ei tullut iikeliä tänäänkään. Lähellä oli. Oli. Mikä fiilikset? No siis vähän harmittaa, kyllä mä pitää tulla vielä koittaan kerran tai joku väylä käydään. Nyt on kuitenkin ollut jo, niin kuin, ainakin mulla itsellä ollut kahdesti aika lähellä tänä kesänä, mutta semmonen hyvä. Niin näissä meidän kuvauksissa niin, kuvauksissa, niin. On se mappa joskus iigeleitä. Mutta semmoinen ihan niin kuin hyvä opetuksinen juttu, että nyt kun me yritettiin iigeliä, sä esimerkiksi olit tuossa 40, niin se meinasi tulla säkkiin se ensimmäinen ja toinenkin oli metriin. Ja muistakaa hyvät ihmiset, rohkeasti yrittää lyödä palloa reikään, niin yhtäkkiä teillä onkin paljon birdie-putteja. Eli tossakin, jos olisit lähtenyt tuosta nostaa vetsiä, että jos tähän birdin sait, niin se on äkkiä aika paljon isompi se marginaali. Ja nyt kun se kohde pienenee sinne kuppiin, niin pallo on aika lähellä. No joo, itse asiassa hyvä pointti kyllä. En väitä vastaan. Kyllä pakko olla tyytyväinen. Jos johonkin on tyytyväinen tänään, niin olin noihin molempiin Eagle-chippeihin hyvin tyytyväinen. Todella hyviä. Mutta hei, hyvät katsojat, tästä se jatkuu. Terveisiä Juhalle vieläkin sinne Espanjaan. Juha on todennäköisesti silloin, kun tämä tulee ulos, niin on tullut pois Espanjasta toivottavasti. Mutta niin, ottakahan kanavaa tilaukseen, kommentoikaa kaikkia mahdollista ja Golf Digger Officialia ja tuolta Instasta seurantaa ja. Me lähtee nyt pelaan tää kierros loppuun. Kyllä, hieno keli. Kyllä. Heippa. Moro. Toi oli ihan kulta. Häh.